No niin, ja juhannuspäivää sitten täältä, taas täältä Jurvan kuuluisalta torilta. Suomen liput siinä liehuu vienos tuules ja pienes vesisatees. Eli tällaisen kelin pukkas sitten tälle päivälle. Eilen Kurikas oli pikkuisen parempi keli, mutta väki oli jokseenkin pois. Eli oli aika hiljainen meidän kannalta. Katsotaan nyt sitten, mitä se keli vaikuttaa täällä Jurvassa. Toivotaan, että se vaikuttaisi niin, että ihmiset tulisi hakemaan ruokaa. Mutta pidemmittä puheitta hommiin ja toivotaan hyvää juhannuspäivän jatkoa kaikille.